Tänään mulla onkin täällä tosi mielenkiintoinen vieras, kilpa-autoilija Heikki Kovalainen. Tervetuloa Heikki. Kiitos, kiitos. Sulla on ollut aikamoinen kevät tässä takana. Yllättäen jouduit sydänoperaatioon, josta olet nyt toipumassa. Miten tämä kevät on mennyt? No joo, oikeastaan viime syksystä loppuvuodesta lähtien, kun tämä diagnoosi tuli, niin, niin, aika lailla tämän ympärillähän tämä on tää aika mennyt, että, että totta, se oli aika kova, kova ja tyly tavallaan diagnoosilääkärillä, että mä olin ihan terveen oloinen ja rutiinitarkastuksessa tosiaan löydettiin nousevan aurutan laajentuma ja aika paha vielä sellainen. Ja, ja sitten talvella eri lääkäreiden kanssa aika paljon käytiin läpi vaihtoehtoja, mitä tälle asialle voidaan tehdä, että se saataisiin ratkaistua vai, vai tehdäänkö mitään. sitä ei olisi ollut pakko leikata, mutta sitten olisi pitänyt elää aika tiukkojen rajoitteiden kanssa. Ja, ja tota, sitten päädyttiin leikkaus, leikkaukseen ja maaliskuussa leikattiin, nyt sulle ne viisi viikkoa sitten leikattiin ja, ja tota, tässä ollaan, että siinähän ne on ajatukset tietysti nyt suurimmassa pyörinyt, kaikki kilpa on ollut tietysti nyt jäähyllä ja kaikki oikeastaan muukin fyysinen tekeminen on ollut, ollut nyt pikkusen aikaa tuota kokonaan pois pelistä. Että, et vähän erilainen talvi ollut tällä kertaa. Minkälaista se on ollut itselle, kun sä oot kuitenkin koko elämässä oikeastaan keskittynyt tosi paljon kilpailuun ja urheilemiseen ja treenaamiseen ja oot aina ollut menossa ja nyt on pitänyt ihan täysin pysähtyä ja keskittyä omaan terveyteen? No joo, onhan se tietysti tämmöisellä aktiiviselle tosiaan aktiiviselle elämäntyylille ollut aika monen muutos, mutta oikeastaan silloin, kun tämä diagnoosi tuli ja sitä ruvettiin käymään sitä asiaa läpi, niin mä ymmärsin aika nopeasti, että tämä on pidempi projekti, että tätä ei yhdessä viikon lopussa ratkaista ja, ja, vaikka heti leikattaisiin, niin, niin, palautuminen voi olla pit, pitkä, puhutaan kuukausista tai puhutaan jopa vuosista huonommassa tapauksessa, niin, niin oikeastaan on sitä ajatusta kypsytellyt tässä talven yli ja kun tämä leikkaus tehtiin, niin mä olin valmistautunut siihen, että tulee pitkä toipilasaika. Ja, ja toisaalta meillä on kymmenkuukautinen poika kotona. Just, ja just tota, ihan näillä näppäimillä oppii kävelee, että et nousee jo tu tuolien ja tota sohvien sovien viereltä seisomaan, niin on ollut mielenkiintoista ja ollut todella kiva kyllä viettää aikaa perheen kanssa, että mä koottanut asennotua että vaikka mä en ole ihan täydessä iskussa, ei pysty niitä omia juttuja tekemään, niin pystyy olla perheen kanssa paljon enemmän, mitä ikinä aikaisemmin mun elämässä ja, ja se on ihan kiva vahti ollut sekin. Niin, että tavallaan se on ollut ihan tervetullut pysähtyminen, kun kuitenkin on kuitenkin pysynyt suht terveenä koko ajan, vaikka on pitänyt tietysti varoa tätä tilannetta ja nyt pitää toipua. Mitäs tästä eteenpäin, miten sulla on suunnitelmat tota, syksylle ja talvelle? Aiotko palata auton rattiin? No aika näyttää, että tällä hetkellä palautuminen on sujunut aika hyvin ja, ja, kaikki arvot, mitä voidaan mitata, niin näyttää hyvältä. Mutta tietysti sitä aika näyttää lopulta, että kuinka hyvä siitä siitä korjaukset on tullut ja iso operaatio kuitenkin tehtiin, että sinne vaihdettiin pätkä ja, ja sinne lääkäri, lääkäri tuota tikeellä pisti uuden palasen kiinni ja, ja rintalasta avattiin. Ja tietysti nyt ensimmäisenä että odotetaan, että tämä rintalasta luutuu ja sitten sitä kautta pääsee vähän yläkropalla tekemään enemmän ja, ja sitten muutaman kuukauden päästä tietää vähän enemmän. Tällä hetkellä näyttää hyvältä, mutta olen ajatellut ja että ei nyt vielä... Innosta liikaa ja ihan rauhassa mennä eteenpäin. Mm, päivä kerralla. Mutta joo, jos tosiasiassa sen sallii, niin kyllä tästä ajatuksena on palata takaisin vielä Joo, rattiin. No tänään, Heikki Kovalainen, me puhutaan meille molemmille tärkeästä yhteisestä asiasta, eli suomalaisuudesta. Koska mä itse edustan suomalaisia Euroopan parlamentissa ja säkin oot tuota, autoilijana erilaisissa sarjoissa, kartingissa, formulassa, nykyään ralliautoilussa, niin kuitenkin sulla on se Suomen lippu aina myös, myös siellä mukana. Ja olet lähtenyt aikoinaan Suomussalmelta, eli aika kaukaa tuolta Suomesta liikenteeseen. Ja mikä sai sut aikoinaan lähtevän maailmalle? No, kyllä se oli, se perimmäinen syy on ollut kova polte kilvan ajoon. Et mä olin heti pienestä pitäen oikeastaan, kun opin jalolleni ja opin käveleen, niin mä olin isän mukana kisaa jo vähän joka miehen luokan kisoja ja jotain jäärätä kisoja, niin mä olin siellä huoltojoukossa mukana ja totta, sitten heti kun jalat ylti polkimille kartingautossa, niin niin pääsin kokeilemaan, koska kuusi-vuotiaana ensimmäisen kerran. Ja, ja, se kova polve tavallaan mennä eteenpäin sillä uralla on, on, vienyt kyllä sitten koko ajan eteenpäin. Ja, ja, tosiaan silloin mun kartinguran jälkeen sitten Suomessa ei ollut sellaisia sarjoja tarjolla, mistä olisi voinut sitten ponnistaa ihan sinne huipulla asti, niin, niin mun oli katseltava ulkomailta. Ja, ja tosiaan ensimmäinen reissu Suomesta, kun lähdettiin, tai ei nyt ensimmäinen reissu, mutta ensimmäistä kertaa, kun lähdettiin Suomesta ulkomaille kilpailemaan, niin mentiin Englantiin. Nyt, mm. Nythän tänä keväänä taas monet nuoret miettii sitä, että uskaltaisiko lähteä opiskelemaan tai töihin maailmalle. Jos ei itse nyt, kun sä oot hyvinkin 20 vuotta oikeastaan ollut ja asunut maailmalla, niin mitä näin isossa kuvassa sanoisit, että mitä se on sulle antanut? Mitä sä oot oppinut siitä, kun lähdit Suomussalmelta? No kyllä mä oon varmasti tosi paljon oppinut. Tietysti kouluja on jäänyt vähän käymättä, mutta sitten toisaalta on muunlaista oppia tullut ja, ja mä oon ollut itse aika semmoinen, harkitsevainen yleensä tuommoisten, että onko asian kuin asian kanssa, niin mä yleensä harkitsen aika, aika tiiviisti, että hyvät ja huonot puolet. Mutta sitten kuitenkin loppuvimme se päätös, niin mä teen sen kuitenkin sen fiiliksen ja, ja sydämen, mitä sydän sanoo päätöksen tuota aika usein. Ja, ja, mä kyllä kannustan nuoria siihen, että jos yhtään on semmoinen tunne, että pitäisi päästä ulkomaille katsomaan, että miltä maailma näyttää vähän eri vinkkelistä, niin mä kyllä kannustan lähtemään ja, ja siellä, on, siellä, on, paljon eri kulttuureja, joista voi oppia ja tietysti jo kaikissa kulttuureissa on hyvät ja huonot puolet, mutta se oppii näkee paljon, miten maailma maailma pyörii tavallaan eri puolilla palloa ja, ja tota, mä oon asunut monessa eri maassa ja tietysti sitten on vielä useammassa maassa ja on kyllä nähnyt paljon ja, ja paljon oppia on tullut vuosien varrella. Se me tiedetään Euroopan tasolta ainakin niistä nuorista, jotka on ollut opiskelun opiskeluvaihdossa, eli on käynyt opiskelemassa ulkomailla, että siinä saa tosi paljon, paitsi oppii kieltä ja kulttuuriin, niin saa semmoisia sosiaalisia taitoja ja itsevarmuutta ja kykyä toimia erilaisten ihmisten kanssa uusissa tilanteissa, mistä on tosi paljon hyötyä sitten omissa opinnoissa ja työelämässä myös jatkossa. Koetko sä itse, että sä oot saanut semmoista itsevarmuutta myös siitä? No kyllä ehdottomasti, että mä muistan, kun mä lähdin Suomesta silloin Englantiin, niin mä olin aika, raakille vielä ja, ja tosiaan Englannissa semmoisia paljon tämmöisiä kohteliaisuuksia, please ja excuse me ja thank you joka paikkaan. Ja mä olin varmaan aika juntti, kun mä sinne menin, että varmaan vähän ihmiset katselivat, että mikähän poika toi on, että ei oikein osaa maan tapoja. Ja sitten toisaalta, kun mä asuttiin Sveitsissä aika pitkästi nitti, ja sitten asuttiin vielä arabiemiraateissa aika pitkästi intti, ja sitten mä oon viettänyt Japanissa vuosikausia myös, vaikka en ole virallisesti siellä asunut. Ja mä oon oppinut näkemään aika paljon eri kulttuureja ja ja oppinut vähän suhtautua sitten eri lailla tavallaan eri maiden toimintatapoihin. Ja, ja se on kyllä sellaista kuulla arvosta koulua ollut. Ja, ja tosiaan vaikka ehkä alussa, alussa vähän juntti oli, niin, niin on oppinut luovimaan sitten tuolla maailmalla vähän paremmin. Ehkä vähän juntti vieläkin, mutta tota, oppinut paremmin luovimaan. Ja, ja siitä on ollut kyllä paljon, paljon hyötyä ihmisiä, kun, kun kanssa käymistä ihmisten kanssa, on, on paljon tekemisissä eri ihmisten kanssa, niin, niin – siitä, että sä tiedät vähän heidän taustoja, niin on ollut paljon keskustelua kyllä hyötyä. Joo, monesti mä itse huomaan sen, että kun mä oon Suomen ulkopuolella, niin silloin mä tiedostan entistä paremmin sen oman suomalaisuuteni jollakin tavalla, että tietyt piirteet vaan tulee siinä esiin. Niin huomaatko sä, että sussa on jotain erityisen suomalaista silloin, kun sä oot maailmalla? No kyllä huomaan, joo. Ja, ja kyllähän sellainen suomalaiston on, pidetään tuolla maailmalla vähän semmoisena jäyhänä, kansana. Että ei puhuta välttämättä paljon, mutta tehdään asiat huolellisesti ja luotettavia. Ja, ja kyllä me itsestäni samanlaisen piirteen löydän. Mutta sitten toisaalta on oppinut paljon neuvotteluissa ja keskustelupöydissä, mitä on ollut eri tiimiä ja ihmisten kanssa, niin, niin on, on, on tuntenut sen, että, että myös heiltä löytyy luottoa siihen sen takia, kun mä oon suomalainen. Ja se suomalaisuus on ollut kyllä positiivinen juttu oikeastaan kaikkialla, kaikkien ihmisten kanssa, kenen kanssa olen tekemisissä. Ja, ja, ja tota Siinä, siinä, mielessä niin on ollut kyllä, on ollut juuristani tyytyväinen ja, ja, ylpeä ja niistä on ollut kyllä paljon hyötyä tiukossakin neuvottelussa. Joo, mulla on ehkä itsellä... Aika sama kokemus, että se ei ole mikään klisee välttämättä, että Ajatellaan, että suomalaiset on semmoisia, että me mennään aika suoraan asiaan ja keskitytään siihen tekemiseen ja ei arvosteta välttämättä semmoista turhaa puhetta, vaan halutaan sitten, että toimitaan ja ollaan tehokkaita ja ei, ei puhuta turhia. Kyllä, se on just näin. Sitten yksi ominaisuus, mikä mun mielestä ajaa näiden tällaisten ehkä vähän epäkohteliaidenkin tavallaan piirteiden yli, että moni pitää meitä vähän epäkohtelijana, kun tosiaan me ollaan vähän sellaisia suoraan, suoraan asiaan su, tyyppejä, niin, niin suomalaiset on hyvin usein kuitenkin aitoja ei esitetä olevinaan mitään muuta, vaan ollaan just sellaisia kuin ollaan. Ja mä oon huomannut, että se aitous on tärkeä ominaisuus. Ja aika monesta suomalaista sellainen löytyy. Ja, ja mä tapasin tuossa muutama vuosi sitten itse asiassa yhdessä golfkisassa, niin sellaisen golflegendan Gary Playerin. On yhdeksän kertaa major voittaja tuolta Etelä-Afrikasta. Ja pääsin sitten illallisella hänen pöytään istumaan. Ja hänellä oli paljon viisaita ajatuksia. Ja siinä kuuntelin tietysti korvatarkkana. Ja, ja hän hän sanoi yhden asian, mikä oikein kunnolla särähti mun korvaa ja, ja jäi mieleen, että, että sulla on yksi, yksi, ää, yksi ainut kerta tehdä vaikutus aina uuteen tuttavuuteen. Kun sä tapaat uuden ihmisen, se ensin vaikutelma on hyvin tärkeä. Ja tota, mä pidin sitä aika viisana ajatuksena ja, ja sellainen aitous on mun mielestä toiminut tässä tosi hyvin. Että kun on ihan oma itsensä ja aina kun tapaa uusia ihmisiä, niin mä oon, mä oon koettanut sitä itsellä myös aina terottaa, että, että pysytään omana ittenään – sillä se hyvä vaikutus tehdään, että jos toinen ei jostain syystä sit tykkään, niin sit se on joku muu syy. Mutta tämä oli mun mielestä viisaasti carry playerilta sanottu ja, ja olen tota, koittanut sitä sitten myös itse omassa elämässäni. Sitä ohjenuoraa vähän noudattaa. Mm. No nyt sä pitkästä aikaa asut sitten Suomessa, oikeastaan parin vuosikymmenen jälkeen voi ehkä sanoa. Ja oot tosiaan asunut Euroopan ulkopuolella, muun muassa Abu Dhabissa ja Japanissa. Niin katsotko sä jotenkin Suomea tai Eurooppaa? eri silmin sen jälkeen, kun sä oot asunut Euroopan ulkopuolella? No kyllä ehkä vähän sen, en, en hirveän paljon. Tietysti Suomi on mulle, mulle tuttu maa, ja vaikka olen ollut pitkään täältä poissa, niin kyllähän me on täällä käyty, ja kyllä mä aika hyvin on ollut Suomen asioista kuitenkin perillä. Ja, ja se on ollut meille nyt selvä oikeastaan vaimon kanssa pidemmän aikaa, että jossain kohtaa me tullaan takaisin Suomeen. Vaimo on brittivaimo, mutta hän tykkää myös olla Suomessa, ja on aina nauttinut täällä. Ja, ja, ja ehkä, ehkä se on, on hyvä muistua aina välillä mieleen, että Suomessa on kuitenkin asiat aika hyvin. Että vaikka meillä on omia haasteita, niin, niin Suomessa on asiat todella hyvin. Mä oon nähnyt, nähnyt tosiaan eri maita, joilla on paljon suurempia ongelmia ja, ja vakavampia ongelmia kuin Suomessa. Ja, ja tota, tietysti myös haasteita täällä Suomessa on. Ja, ja mä vähän kaipaan sellaista, sellaista vanhan liiton runttaamista tänne Suomeenkin välillä, että – ja vähän itse asiassa aika monenkin maahan nykyään, mä en tiedä onko tämä maailma menossa nyt vähän siihen suuntaan, että ihmiset, ihmiset on vähän oppinut hyvälle. Ja nämä viimeisimmät, äh, viimeisimmät tota, sukupolvet on, on jotenkin oppinut hy hyvälle ja sellainen runttaaminen jos asiat menee vähän vaikeaksi, niin sellainen runttaaminen mun mielestä ei enää näy niin paljon arjessa. Ja, ja valitetaan vähän helpommin. Ja mä oon itse ollut aina vähän sellainen runtaaja että jos asiat ei ole aivan niin, niin kuin ne pitäisi olla, niin, niin mä en ole niistä hirveästi koettunut tai murehtinut, vaan koettanut keskittyä jo, jollain lailla ja, ja menee vaan eteenpäin. Ja mä sellaista runttaamista kaipaan ää, vähän muihinkin maihin, mutta erityisesti myös Suomeen, että, että meistä ei tulisi sellaista valittajaa kanssa. Aivan. No sano, tota, mitä asioita sä erityisesti Suomessa arvostat? Mitkä on sellaisia asioita, mitä huomaa sit, kun on ulkomailla? Että mitkä täällä on ehkä itsestäänselvyyksiä? Mut ei olekaan. No kyllä tietysti nyt ihan viimeisimpänä tämä terveydenhuolto, miten hyvin meillä Suomessa terveydenhuolto toimii, vaikka silläkin on haasteita. Niin se kokemus, mikä mulla oli täällä Suomessa nyt on, tämän operaation tiimolta, ne oli kyllä aivan superhyvä, että sai kyllä todella hyvää hoitoa ja, ja, todella pitkän, pitkä, vaikka se oli vähän aikaa vievä, niin kuitenkin pitkä harkinta käytiin ennen niin niin kuin tämmöisen operaatio lähti leikkava kirurgi konsultoi myös muita lääkäreitä, ettei pelkästään tehnyt itse sitä päätöstä, vaan siinä oli aika monta ihmistä siinä pöydän äärellä, joiden kanssa tämä asia keskusteltiin ja perinpohjin käytiin läpi ne riskit, mitä siinä operaatiossa on, toisaalta sitten riskit, jos operaatio ei tehdä ja, ja sitten itse operaatio, kuinka se suoritettiin ja, ja valmistautuminen siihen ja jälkihoito niin on kyllä aivan se siis superhyvää. Olen käynyt ulkomaillakin terveystarkastuksissa ja lääkäreissä, mutta kyllä tämä Suomen kokemus oli on ylivoimaisesti parhain tällä, tällä tota, otanalla, mikä mulla on. Ja, ja tota, tietysti sitten turvallisuus nykyään sekään ei ole enää, enää sellainen golftermeen mikään gimi joka paikassa, että, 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 haasteita on ja, ja Vaarallisia paikkoja on paljon maailmassa Suomessa kuitenkin oikeusvaltio, oikeusvaltioperiaatteet toimii mun mielestä hyvin ja, ja tämä on kuitenkin vielä turvallinen maa, niin, niin kyllä ehkä nämä on semmoisia, mitä aina, aina silloin, tällöin, kun ulkomailla tuolla pyörii ja, ja näkee, miten siellä toimitaan, niin kaipaa Suomesta. Mulle taas tulee mieleen semmoiset aika itsestäänselvät asiat, mitä me ei täällä Suomessa huomata, jota varsinkin Suomussalmalla on paljon. Se on tosi upea paikka, mistä sä oot kotosin, koska se on niin keskellä luontoa ja metsiä, että täällähän me otetaan aika itsestäänselvyytenä se, että meillä on tosi paljon metsää ja luontoa ja kaikki saa liikkua vapaasti metsässä ja meillä on paljon järviä ja meillä on tosi puhdas ilma. Me pystytään juomaan hanavettä, voidaan syödä marjoja. Niin tota, nämä on sellaisia asioita, mitkä ei toteudu sit oikeastaan. Ei tarvitse kovin kauas mennä Suomesta, niin asiat ei ole näin. Kyllä, se on ihan, se on ihan totta ja, ja Suomihan on myös lapsille todella hyvä maa kasvaa. Joku tutkimus, mä jostakin nähnyt, että, että Suomen lap, niin kuin lapset on, on maailman, muista tästä termiä niin ihan, ihan tota, yksi, yksi turvallisista maista lapsille kasvaa ja sitten myös nuoret, kun, kun kasvaa, niin, niin yksi turvallisimmista ja parhaista maista sit nuorille myös mennä eteenpäin, että että kyllähän Suomessa on paljon hyviäkin asioita, vaikka niistä haasteita useimmiten että otsikoita näkeekin. Niin, me on listattu tässä ja kehuttu Heikin kanssa nyt kaikkia hyviä asioita Suomesta. Ja joo, mua tällä hetkellä harmittaa aika paljon kuitenkin tämä ehkä ilmapiiri, mikä on, että nythän jostain syystä hirveästi vellotaan näissä ongelmissa ja nostetaan esille koko ajan kaikki erilaisia ongelmia, mitä, mitä ihmisillä on? Totta kai on paljon ongelmia, mutta on paljon positiivista myöskin ja olisi hyvä nähdä sitä hyvää myös tässä ympärillä. Kyllä ja, ja tietysti nyt kun näitä, näitä ongelmiahan nostetaan paljon esille ja mullekin on tullut itse asiassa ulkomailta tää, tästä tota onnellisuustutkimuksesta, kun Suomi on onko se viidennen vai kuudennen kerran peräkkäin valittu onnellisimmaksi kansaksi. Kyllä. Niin aika... Vähän yllättäväkin, että aika moni ulkomailta on ottanut yhteyttä, että miten voi olla, että te olette onnellisin kanssa ja kuitenkin teistä näkyy tuolla otsikoita, että teillä on hirveät lakot päällä ja, ja kauhea taisto, tota, va valtataisto menossa vasemman ja oikean välillä sitten ha hallinnossa. Että, että mä oon itsekin ollut vähän yllättynyt, että minkälaista, äh, minkälaista viestiä Suomesta ulkomailla aika paljon nykyään näkyy. Ja vähän, se vähän ehkä huolettaa, että, että tosiaan näitä hyviä asioita ei välttämättä kaverit kommentoi niin paljon, mutta sitten tosiaan tällaisia vähän negatiivisimpia asioita, niin niistä ainakin jonkinlaisia otsikoita myös ulkomailla täytyy olla, koska tämmöisiä viestejä tulee ja, ja tota, ihan varmaan valideja pointteja. Joo, nyt puhutaan kilpa-autoilija Heikki Kovalaisen kanssa suomalaisuudesta ja siitä, että mikä on suomalaisuudessa hienoa ja tota, missä ehkä suomalaiset voisi tehdä paremmin tai petrata. Noutitkin esiin tämän onnellisuustutkimuksen. Sehän on semmoinen, mitä suomalaiset joka vuosi epäilee, että tämä ei voi pitää paikkaansa, että me ei voida olla onnellisin kanssa. Voidaanko me? No se on hyvä kysymys. Eikö se on vähän sellainen perisuomalainen, perisuomalainen tota, piirre? Kyllä, että, että jos me ollaan ykkösiä jossain tilastossa, niin, niin epäilee, että se on tehty jos jotenkin niin, väärin. Et kyllä. ei voi olla mahdollista. Et se varmaan ihan, ollaan tässä ihan tota asian ytimessä, kun tälleen molemmat sitä vähän epäillään tai tässä arvotellaan, että voiko se olla mahdollista. Oliko se näin, että se oli joku tuhannen ihmisen otanta, tuhannen ihmisen otan tätä. Kyllä se Suomesta. ihan validi kalluppi on siinä mielessä. Joo, ja siis joo. Siihen, se, siis mä itse tulkitsen se jotenkin niin, että et varmaan ihan absoluuttisesti joka mittarilla Suomi ei ole se onnellisin, mutta ehkä keskiverto, keskiverto onnellisempi kuin, kuin muissa, muut maat tai ihmiset muissa maissa. Että jotenkin näin mä sen ehkä sille tulkitsi, siinä, että mä vähän... Itse asiassa kaikessa asioissa niin mä en ääripäitä, mä itse koitan vähän vältellä. Mä en tykkää niin kuin ihan äärilaidoista. Ja mä uskon, että tässä tutkimuksessakin niin välttämättä se, se, juju ei ole se, että me ollaan absoluuttisesti, me ollaan parhaita joka mittarilla. Mutta ehkä se kertoo sen, että meillä on asiat hyvin ja ihmiset on keskimäärin täällä aika tyytyväisiä. Mm. Mikä sulle on semmoinen onnenhetki, missä sä itse koet tuota, suurinta onnellisuutta? Koetko esimerkiksi formulan ratissa? No aikanaan koin, joo. Kyllä se kilvanajo oli hyvin pitkään se tärkeä juttu. Mutta se on ihan, ihan tässä viimeisien vuosien aikana mä oon huomannut sen, että, että se on ruvennut se tärkeysjärjestys vähän vaihtumaan. Mä oon huomannut sellaisia asioita, että kun mä oon ollut Japanissa ajamassa kilpaa, niin mä oon ruvennut katsoa, että olisiko yhtään lentoa aikaisemmin, että pääsis kotiin kisan jälkeen. Tai sitten kun mä lähden Suomesta Japaniin ajamaan kilpaa, että kerkeisinkö, että jos mä lähden maanantaina, mutta kerkeisinkö, jos mä lähden kuitenkin tiistaina, että mä oon vielä yhden yön kotona. Tällaisia juttuja on tulee itselle mieleen ja, eteen huomannut, että tällaisia pähkäilyjä Ja mun mielestä se heti kertoo vähän siitä, että, että, se prioriteetti on siirtymässä enemmän tänne kotiin. Ja, ja on ollut kyllä nyt tässä vaikka vähän toipilaana ollut, niin aika kiva olla kotisohvallakin pitkiä aikoja. Nyt, että mä en ole näin pitkiä aikoja kotisohvalla ikinä oikeastaan, tai hyvin kauan aikaa sitten viimeksi ollut. En varmaan, että mm. se ikinä, jos tarkasti ajatellaan. Niin, niin tota, kyllä tällaisia piirteitä on tullut ja, ja ne kertoo siitä, että varmaan mitään Formula 1 maailmanmestaruussarjaa ei enää itse asiassa, vaikka olisi mahdollisuuskin mennä ajamaan, niin ei enää kannattaisi lähteä ajamaan, koska se, se, polte ja se, se absoluuttinen drive ei ole enää ihan niin tapissa, mitä se pitäisi olla, jos sinne lähtee. Se, että mä ailen täällä jonkin verran Suomessa vähän ralleja ja sitten myös Japanissa, Japanin rallisarjaa, no kuitenkin sen tason sarjoja, että ei vaadi ihan sellaista koko päivästä Tuota valmistautumista ja, ja keskittymistä. Ja. Niin ne on tässä kohtaa ura varmaan aika oikeita sarjoja mulle ja voi jää olla myös perheen kanssa. Joo, että se vähitellen kaipaa elämässä jotain muutakin. Ja sitten kun teillä on tuommoinen pieni taapero kotona, niin se on tosi hauskaa, kun hän oppii joka päivä siis jotain uutta, niin se on tosi hauskaa. Kyllä, mä en oikein itse uskonut siihen, kun kaverit sanoivat, että sitten kun ensimmäinen vauva syntyy, niin se, se, muuttaa kyllä tosi paljon sitä maailmankuvaa. Ja mä olin itse aika pitkään sitä mieltä, että no ei se nyt mikäs tuossa, että lapsi tulee, onhan se hieno juttu ja näin. Vähän vähättelin sitä aihetta, mutta kyllä se vaan tosi on, että ajatukset muuttuu ja, ja, ja sitä enemmän ja enemmän vaan halu seurata sen, sen lapsen kehittymistä ja olla siinä mukana ja ja tota, siinä mielessä on ehkä joutunut vähän sitä sanoja vetää takaisin. Niin, joo, mäkin ajattelin silloin, kun mä sain lapsen, että tota, mä en sitten muuta ikään kuin mitä, mun elämässä, että mä jatkan sitten elämään ihan niin kuin siihen asti, mutta kaikkihan sitten muuttuu elämässä ja se on vaan hyvä asia itse asiassa, että ne muuttuu niin kuin ihan oikealla tavalla. Joo, kyllä se on ihan, ihan totta, että siis kaikin puolen positiivista, en mäkään mistään valita ja, ja vaikka tuossa silloin, kun poika syntyi ja, ja tota, kuukauden vielä syntyi etuajassa ja, ja, ja yöt vähän valvottiin ja valvottiin vielä päivätkin niin ei kyllä yhtään haitannut ja päinvastoin, oli kyllä kiva, kiva katsoa vaan kuten joka päivä pieniä askeleita eteenpäin, vaikka nyt ihan ei konkreettisia askeleita, niin kuitenkin että, että, lapsi kasvaa, niin, niin, kyllä siinä vaan, siinä on jotain, joka sellaisen, sellaisen yhteyden luo, että sitä on vaikea sanoa kuvalla, että se, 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 muuttaa kyllä sitten asioiden asioiden järjestystä ympärillä aika paljon. Eli sanotaanko me nyt kaikille nuorille, jotka miettii, että hei he kyllä tota, uskalla varmaan hankkia lapsia, koska se on niin väsyttävää ja raskasta. Siitähän uutisoidaan koko ajan, että kuinka raskasta ja vaikeaa on, on, jos on lapsia, niin ei se itse asiassa ole näin. Että ei kannata todellakaan pelätä sitä, että lapsista on niin paljon iloa ja on, he on niin ihania, että ei kannata sen takia ajatella, että en voi hankkia lapsia, koska se on varmaan niin raskasta. Joo, kyllä, o, kyllä näin voi sanoa ehdottomasti ja se on, Se oma lapsi on vielä niin eri juttu kuin, kun sä näet jonkun toisen lapsen. Et se, vaikka toisetkin lapset, on, toisten perheiden lapset on kivoja ja niitä on, ne on symppiksiä ja näin, niin sitten välillä, jos ne huutaa jossain lentokoneessa sun vieressä, niin tulee sellainen fiilis, että ei ikinä. Sitten se oma lapsi on siinä, niin ei se sitten haittaisi. Ja, ja et, et se, on, se on vielä eri juttu. Se oma, oma lapsi on niin jotenkin spesiaali juttu, että se on tosiaan vähän vaikea sanoa kuvalla. Ja, ja mäkään en sitä oikein uskonut, en, kun mulle näin ennen lapsen syntymä sanottiin, mä sanoin, että ei se nyt niin paljon voi muuttaa, mutta mutta kyllä se vaan muuttaa. Mutta positiivisessa mielessä. Aivan. Ollaan samaa mieltä siitä. Tänään täällä on kilpa Heikki Kovalan, jonka kanssa puhutaan suomalaisista maailmalla. Ja me tuossa aikaisemmin todettiin, että suomalaiset tunnetaan tämmöisenä hyvin ikään kuin asiakeskeisinä, asiapentteinä, jotka suoraan rupeaa suorittamaan asiaa eikä tuota turhia puhu eikä pukahtele. Mutta mikä olisi se asia, miten, mitä suomalaisten kannattaisi petrata maailmalla? Ollaanko me liian vaatimattomia myöskin? No se on varmasti ehkä yksi, yksi juttu, joo. Et, et me pidetään aika pientä meteliä itsestämme, vaikka me ollaan monella saralla aika menestynyttä kansaa. Sitten on vaan vaikea muuttaa, jos se on perusluonteessa, niin sitä on tosi vaikea, vaikea muuttaa. Ja mä en oikein näe mitään keinoja, että kuinka me voitaisiin pitää itsestämme isompää ääntä, kun naapurikaan ei pidä isoa ääntä, vaikka Naapuri menestyy. Niin... Niin. Tarkoitanko tällä Ruotsia, Ruotsia tällä naapurilla? No varmaankin. Esimerkiksi Eikä tuo ei meidän toista naapuria. No no ei toista naapuria. Heillä on toiset, toiset menettelytavat. Joo. Kun mä itse ehkä tuolla Euroopan tasolla näen sen just siinä, että jos me ajatellaan vaikka Euroopan tämmöistä paria kaikkien suurinta muutosta, mitä on yritetty teollisuudessa nyt viedä viime vuodet eteenpäin ja on vietykin, just tämä vihreä siirtymä ja digitalisaatio, niin Suomihan on näissä molemmissa Euroopan kärkimaa ja ihan maailman kärkimaa. Mutta me ollaan hirveän matalalla profiililla näissä asioissa. Me ei haluatte tuoda sitä hirveästi kuitenkaan esiin. Joo, se on, se on, varmasti siis ylipäätään... Suomessa on paljon sellaisia asioita, että voisi pitää isompaa meteliä. Mä näen tuolla maailmalla, kun, kun lentelee näin, niin näkee paljon Visit Malaysia tai, tai, eri maiden tämmöisiä mainoskampanjoita näkyy lentokoneessa tai näin. Mulla on monesti ole mä muistan, mä sanoin kerran tällä meidän nykyiselle herra presidentille Aleksander Stubille, mä muistan, oliko jopa silloin Ulkoministerinä tai jonakin ministerinä, niin mä sanoin hänelle, että miksi Suomi ei pidä, miksi se tee tällaista mainosta itsestään? Meillä olisi paljon mainostettavaa ja varmaan saataisiin tänne turisteja ja, ja teollisuutta ja, ja bisnestä ja kaikkea rakennettua. Ja, ja mä muistan, että siitä on nyt varmaan kymmenen vuotta jo ainakin aikaa siitä, mutta, mutta tosiaan me, me aika vähän pidetään me ääntä ja se voisi olla yksi semmoinen, että voitaisiin pitää vähän isompaa ääntä ja, ja olla ylpeämpiä siitä kuitenkin siitä meidän menestyksestä, mutta tosiaan se on ehkä jollain lailla meidän DNAssa, että, että no, mitäs tuosta, että hyvin menee, mutta ja se on ehkä monessa asiassa myös, mä näen sen myös niin päin, niin varsinkin kilpa se on todella positiivista, että ne tunteet ei heittele ylös tai alas, Ett, että jos menee hyvin, niin voitetaan, niin ja jees, ja sitten jos menee huonosti, niin no, meni vähän huonosti. Se ainakin tuolla on todella tärkeä ominaisuus, että pysytään kylmän viileinä, eikä anneta tavallaan tunteiden viiä sitä suoritusta ylös tai alas, mutta sitten toisaalta, toisaalta niin kansakuntana voitaisiin pitää isompaa ääntä. Kuitenkin on aikamoisia suorituksia tätä Suomestakin tehty kansakuntana, joita harvemmin otetaan sitten maailmalla. Joo, me ei ehkä onnistuta sitä aina, vaikka meillä on hyviä tuotteita, niin on tietysti ongelma, jos ei me osata oikein markkinoida niitä. Että siinä on varmaan paljon petraamista, mutta niin kuin sanoit, niin kaikilla aloillahan se ei päde. esimerkiksi kilpa-autoilussa varmasti, jos itse markkinoi itseään erittäin hyvänä kuljettajana ja ei pysty lunastamaan niitä odotuksia lainkaan, niin se ei ole kovin kestävä tie. No se on just näin, että siellä tietysti tulokset puhuu puolestaan, Kyllä. mutta onhan tässä paljon esimerkkiä, varsinkin urheilun puolelta nyt Suomesta, että, että moni ja järjestö on, vaikeuksissa ja, ja vaikka tuntuu, on, on hyvä tuote ja on paljon hyviä urheilijoita, niin, niin talous on kuralla. Niin kyllä mä sitä vähän ihmettelen ja se varmaan on, vähän liittyy tähän samaan keskusteluun, että sitä markkinatyötä ei, ei kovin hyvi, hyvin Suomessa osata ja se on ehkä yksi, yksi sellainen alue, mihin voisi koittaa jonkinlaista petrausta saada aikaa. No Heikki Kovalainen, sä oot, tota, matkustanut ja asunut ulkomailla nyt parikymmentä vuotta, niin mikä on semmoinen asia sulle suomalaisuudessa, mistä sä oot itse ylpeä? No kyllä mä oon ehkä siitä kaikkein ylpein, että, että, kun mä oon ihmisten kanssa paljon keskustellut ja ollut kanssakäymisissä, niin mulla on aina ollut sellainen fiilis, että muun luotetaan. Että mua pidetään luotettavana tyyppinä, että vaikka on, on, ollut brittiläisiä tiimejä tai mä oon ollut malesialaisissa tiimeissä, on ollut Japanissa ja on asunut Abu Dhabissa, Emiraateissa, niin kaikki, kaikkien eri kulttuurien kanssa, kun mä oon eri kulttuurissa olevien ihmisten kanssa päässyt keskustelemaan, niin mulla on aina tullut semmoinen fiilis, että, että mä pystyn semmoista luottamusta antamaan ympärilleen. Se varmaan lähtee ihan kotoa, että mulla perusarvot on opetettu kotona hyvin ja, ja tietysti sitten paljon nähnyt itse maailmaa eri ihmisiä, nähnyt, miten asioita ei pitäisi tehdä ja miten kannattaisi tehdä. Ja ehkä mä oon siitä kaikkein ylpein että, ja tyytyväisin, että mä oon pystynyt tilanteessa kun tilanteessa toimii silleen, että Ihmiset on mua luottanut ja, ja se on yksi semmoinen tärkeä arvo, mitä mä olen aina pitänyt korkealla. Ihmiset luottaa minuun ja sitten toisaalta, että mulla on ympärillä semmoisia ihmisiä myös, kenen mä luotan. Että, että maailma on täynnä, selppo, täynnä, mutta todella paljon sellaisia ihmisiä, joihin ei voi luottaa tai jotka pettää sen luottamuksen. Se on todella ikävää. kun aina harmittaa, jos, jos joku juttu on sovittu jonkun kanssa ja sit se, sitä ei, se ei menekään maaliin ja, ja näkee, että se – ei ole koskaan ollut edes menossa maaliin, niin sellaiset jutut ärsyttää todella paljon ja, ja sellaisia ihmisiä mä en arvosta. Tämähän on suomalaisille Euroopan unionissa jossain määrin myöskin vaikeaa, koska Suomi on juuri tämmöinen luottamukseen perustuva yhteiskunta, että meillä luotetaan siihen toisen sanaan ja siihen, että ei tarvitse kontrolloida koko ajan kaikkea, että onko oikeasti näin ja tehty näin, mutta sitten Euroopan unionissahan esimerkiksi ei ollenkaan näin ole kaikissa maissa, vaan meillähän todella paljon kontrolloidaan erilaisia asioita, on paljon juuri byrokratiaa sen takia, koska epäillään lähtökohtaisesti kaikkea, että nuo ei pidä paikkaansa ja kaikki pitää tarkastaa ja kontrolloida ja suomalaisethan kokee se usein isona epäluottamuslauseena omalle toiminnalle. Okei, okay, tuo on mielenkiintoista kuulla. Ja tietysti mä oon ollut paljon nyt tässä viime vuosien aikana japanilaisten kanssa tekemisissä. Ja he on todella luotettavaa kansaa. he on vähän kankeita kansaa. Ja varsinkin täällä autoreilupiireissä, niin se sellainen kankeus se hitaus, ei, ei, ei hitaus radalla, vaan nimenomaan päätöksenteossa. Et jos jotain auton säätöjä mietitään, niin, niin, siellä mietitään liian kauan ja joskus se voi olla, että se, se juna menee jo ohi. Niin tota, mutta mä oon ollut paljon heidän kanssa tekemisissä ja yksi syy varmaan, minkä takia mä oon, mä oon kokenut, että he on ollut todella luotettavaa porukkaa. Formula 1 tiimeissä ei ole käynyt koskaan mielessäkään, että kun tehdään sopimuksia, niin niitä sopimuksia ei kunnolla lueta ja käytetään juristeilla ja, ja präntetään kaikki ja katsotaan varmasti, ettei jää mitään, mitään tota myrkkypiikkejä sinne. <laughs> mutta japanilaisten kanssa, kun mä menin Japaniin, niin mun ensimmäinen sopimus, mikä mulle tuli eteen, oli Toyotan sopimus ja se oli japaninkielinen. Ja mä otin sen tietysti käännättäjälle, kään, tein siitä tota englanninkielisen version ja sitten näytin lakimiehelleni ja käytiin se homma läpi. Ja, mutta sitten seuraavana vuonna taas tuli sopimus ja se oli taas japaninkielinen. Mä siinä vaiheessa kuitenkin oli jo vuoden heidän kanssa toihin, tohunnut ja, ja, se luottamus oli siinä määrin kasvanut. Mä sä kysyin heiltä, että onko tämä nyt sillä tavalla, kun on sovittu. Ja mä numerot tietysti ja päivämäärät siitä näin, mutta muuta tekstiä en ymmärtänyt. Ja he sanoivat, että tämä on just niin kuin sovittu, niin löydin kättä päälle, ja en, en sen jälkeen on sopimusta käyttänyt kääntäjällä enkä, enkä tota lakimiehellä. Ja tosiaan minkään muun tiimin tai, tai henkilön kanssa en, en, näin olisi voinut toimia, enkä ehkä toimisi muissakaan asioissa. Mutta jäbanalaisten kanssa on pystynyt näin toimimaan ja ja se on ehkä yksi syy, minkä takia mä oon siellä nyt aika monta vuotta viihtynyt, että se porukka, kenen kanssa mä oon siellä ollut tekemisissä, ne on ollut luotettavaa. Joo, sehän on näin, että jollakin tavalla suomalaisessa ja japanilaisessa kulttuurissa on joitain yhtäläisyyksiä, että varmaan just tämä tietynlainen ehkä hiljaisuus ja tämmöinen tota, luottamus ja tämän tyyppiset asiat, että itsekin on todennut, että meissä on samanlaisuutta. Joo, mutta he on tosiaan vähän kankeekaan, se mä oon se heille sanonutkin, kun mä oon heidän kanssa ollut tekemisissä, että että, tota, miksi te teette tätä asiaa näin monen muuta. Kun me suomalaiset ollaan niin rentoja. <tos> niin, <tos> niin ja sitten me suomet, suomalaiset mennään niinku asiaan ja tehdään kymmenen asiaa valmiiksi, kun japanilaiset miettii sitä yhtä asiaa vielä. Suomalaiset on tosi nopeita toimintaa ja mennään eteenpäin ja se motorsportissa toimii todella hyvin. Vaikka tehdään väärä päätös, niin tehdään riittävästi niitä päätöksiä, niin pysytään kelkassa mukana, mutta japanilaiset... On siinä mielessä vähän erilaista ja, ja yksi syy, minkä takia ja, ja Toyotan Formula 1-projekti vähän epäonnistui silloin aikanaan on nimenomaan tämä kankeus siellä hallinnossa, että asioita mietittiin liian paljon. Ja, ja, nyt kun sitten tämä ralliprojekti Toyota ulkoisti sen tänne Suomeen ja Jyväskylään, niin sehän toimii nyt todella hienosti. he on siellä tietysti taustalla ja, ja rahoittaa sitä touhua ja, ja hallinnoista, mutta kuitenkin käytännössä asioita hoitaa sitten muut ihmiset. Niin siinä on viisastuttu sitä projektista kyllä mun mielestä aika lailla. Kyllä, ja tämähän on mun kotikaupunki tietysti tämä Jyväskylä. että mielenkiinnolla seurataan siellä, miten Toyotain toiminta siellä kehittyy. Eikö siellä aika isoja suunnitelmia Toyotalla ole tällä no kyllä, hetkellä, siellä että, on tietenkin. Ja jopa kyseessä... autotehtaan, autotehtaan ä, eri, erilaisia junitteja on suunnitteilla ja... Kyllä, ja liittyy vahvasti myös sitten tähän tota, liikenteen päästöjen vähentämiseen ja tämän tyyppisiin Joo. teknologioihin ja kehitykseen. Joo. Että hyviä asioita tietysti Toivotaan. monella tavalla. Kyllä. Tota, Mm, Heikki Kovalainen, tuossa puhuttiin siitä, että sä oot maailmalle suomalaisena pystynyt viemään tämmöisiä tiettyjä arvoja, mitä sä oot edustanut, eli tämmöistä luotettavuutta, suoraselkäisyyttä, äh, rehellisyyttä, työtelijäisyyttä. Mitä sä itse koet näiden vuosikymmenten aikana, kun sä oot saanut paljon kansainvälisiä vaikutteita, mitä sä oot tavallaan tuonut Suomeen, tai miten se on muuttanut sinua ihmisenä? No, Ainakin yksi semmoinen ihan konkreettinen, että kyllä mä oon kohteliaampi nykyään, mitä mä olin silloin maailmalle mennessä. Suomessa sitä ei välttämättä niin ehkä huomaa, mutta mä huomaan omassa tekemisessä. Tietysti mulla on brittivaimo, joka huomauttaa aika nopeasti, jos joku sana, please-sana jää sieltä välistä pois. Että, ja ky se on aika jännä, että, että mulle myös särähtää silmää silloin, kun joku suomalainen on vähän moukka tai semmoinen – se on, se on, ehkä Suomessa ei, ei, voi, ei ajatella, että mitään on tehty väärin, mutta kun on ulkomailla paljon viettänyt aikaa ja nähnyt, miten monessa maassa Japani on yksi toinen ääripää, jossa ollaan todella kohteliaita, niin sitten täällä Suomessa se särähtää silmään, että jos ove ei avata naiselle tai, tai vaikka miehelle tai ei, kärryjen kanssa, niin ei auteta tai tota, junassa tai bussissa tai jossain puhutaan isoa puhelimeen. Japanissa. Se ei, se ei tulisi kuuloonkaan ja se on ihan, no, kukaan ei puhu junassa puhelimeen muuta kuin sellaisessa, sellaisessa vaunussa, missä saa puhua puhelimeen. Tällaiset asiat on ehkä muuttanut minua, että vaikka mä en ole vieläkään mikä varmaan maailman kohteliaisuuden sellainen niin kuin ydin, niin, niin kyllä mä otan ihmisiä huomioon eri lailla, kun maailmalle lähtiessäni ja, ja se on se on, minkä takia, se on yksi syy tosiaan, mitä aikaisemmin puhuttiin tuossa, että suomalaista vähän pidetään tulla joskus vähän epäkohtia, että me ollaan niin suoraan asian kanssa. Se tosiaan huomaa nyt itse vasta, kun on vähän ollut jonkin aikaa Suomesta poissa. Joo, eli tämä on nyt selvästi semmoinen petrattava kohta sitten, että samalla kun me arvostetaan sitä, että me ollaan niin asiakeskeisiä, luotettavia ja rehellisiä, niin sitten toisten huomioiminen kohtelijalla tavalla, niin sitä olisi hyvä petrata. No kyllä ehdottomasti mun mielestä, ja tämä ei ole mitään kritiikkiä suomalaisia kohtaan, mutta tämä on vaan sellainen huomio, että et Suomi on yksi harvoista maista, missä tämän huomaa. Et aika monessa muussa maassa on asiat tämän suhteen eri, ihan eri asennossa. Et otetaan toinen ihminen huomioon paljon paremmin. Et kyllä, Suomi on siinä mielessä vähän erikoisuus. Niin, ja Kyllä, se auttaa meitä itseämmekin, koska nyt paljon. Mä tuossa aikaisemmin kritisoin sitä, että meillä uutisoidaan niin negatiivisesti ilmapiiristä monella tavalla ihmisten uupumuksesta ja väsymyksestä ja masennuksesta ja yksinäisyydestä. Mutta tietysti se, että jos meistä jokainen ottaa toinen toisemme paremmin huomioon tässä arjessa ihan pienellä teolla, niin kyllähän se viestii semmoista välittämistä ja yhteisöllisyydestä. Se on ihan totta. Ja täysin samaa mieltä. Ja, ja, tosiaan mitä mä oon nähnyt, niin ne on vaan positiivisia asioita. Että ei, en tykkää, että se menee kankeeksi, se menee liian semmoiseksi. Että se keskustelu ei etene, vaan menee mene vaan semmoisen kohteleisuuksien jakamiseen. Ei, sekään ei ole hyvä, mutta sellainen, se tosiaan pienet teot, pienet eleet, niin, niin sellaista välillä täällä Suomessa kaipaa. Tänä keväänä, kun olet Heikki Kovalainen toipunut sydän operaatiosta, niin sulla on ollut aikaa entistä enemmän vähän pysähtyä myöskin ja viettää aikaa äh, lukemisen, äh, tv elokuvien parissa – Olisiko jotain, mitä haluaisit nyt suositella, että mitä meidän kannattaisi katsoa, katsoa kuunnella tai lukea? Joo, mä en ole mikään hirveän kova lukemaan, itse asiassa ei ollut ikinä. Mutta sitten Netflixiä on kyllä seurannut paljon ja, ja ylipäätään leffoja kattelen paljon. Ja tietysti nyt kun on ollut aikaa tässä Toipilaana varsinkin, niin, niin ehkä vielä entistä enemmän. Ja, ja sairaalassa ollessa, niin tuli. Tuli ihan mielenkiintoinen tämmöinen dokumenttisarja Netflixistä vastaan. Turning Point, The Bomb and the Cold War on tämän, tämän englanninkielinen nimi. Mä nyt ihan sata mikä, onko siellä joku suomenkielinen nimi, mutta <coughs> Turning Point joka tapauksessa. Ja, ja oli todella mielenkiintoinen. Se kertoo niin kuin aika pitkältä matkalta, että kylmän sodan, kylmän sodan oikeastaan alusta, sille Venäjän vallankumouksen alusta oikeastaan tähän Ukrainan sotaan tähän päivään asti, niin, niin kertoo aika mielenkiintoisen kuvauksen historiasta ja vähän johdattelee siihen suuntaan, että minkä takia nyt ollaan Ukrainan sodassa, minkä takia Putin tekee, kun se tekee, niin se on aika pitkä johdanto. Ja se oli kyllä todella mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen, siinä käydään, käydään, monia muitakin historian tapahtumia, Manhattan-projektia ja Los Alamuksen ydin tota, testejä ja Hiroshima, tota, Nagasakin pommitukset ja, ja sitten oikeastaan tämä 1900-luvun ja varsinkin tämän toisen puoliskon semmoinen asevarustelu kilpailu idän ja lännen välillä, niin se on sellainen, mitä kyllä suosittelisin. Että siitä, mun siitä saa aika hyvän kuvan um, vähän siihen, että pääsee vähän sisään että mikä se Putinin ajatusmaailma voi olla. Niin, niin tämä on semmoinen, mitä suosittelen, turning point, the bomb and the cold war. Kiitos Heikki suosituksesta ja kiitos kun pääsit tänään vieraksi. Kiitoksia.